No niin. Hei kaikille, täältä tulee tänään siis vappu. Tässä on nyt teidän kummialpakka Vappu 1-vuotias. Tai 1,5 ihan kohta. Se on syntynyt vappuaattona silloin 2021. Ja sitten Vapun mukana on tänään Ukko 12-vuotias. Ukko on tämmönen alpakka, tämmönen konkari tällaisissa kaiken näköisissä käynneissä. Hissi meni tosi hienosti. Ja jokaisen luona käydään ja sit jos haluaa silittää, ne tykkää täältä kaulasta ja selän päältä, että ne ei tämmöisestä pään päältä taputtelusta tykkää. Ja sitten meillä on täällä herkkuja täällä pussukassa, niin kaikki halukkaat saa sitten antaa alpakoille herkkuja. Ja vähän kävellään silleen niin kuin yhdessä, että Vappua vähän jännittää vielä mennä yksin, niin ollaan sitten aina tässä niinku. On vielä pehmeämpi villa, kun se on niin nuori vielä, niin silloin hyvä. Paljon villaa ja tosi pehmeä. Se on tosi lämmin. Ja saa siis ottaa sitten selfieitä. Ukon kanssa on varsinkin hyvin tälleen. Kun laittaa sormet sinne. No nyt Ukko kattelee vaan. Saattaa vähän löytyä lattialta sitten näitä herkkunappuloita. Puolet lattia. No joo, se on onneksi vaan kauraa, se siitä kyllä saa sitten helposti. Kaurapellitte. Joo. Joo, se tukeutuu. Se on vaan vähän ahne. Onks tää Ukko? Tää on Ukko, joo. Tää se kaveri. Vielä vähän arka. Noin, se tulee sun syliin kyllä nyt kokonaan. Oi. Tästä saisi ihana kuvaa. Ukko löysi kaveri. Yritän mennä pois sieltä taustalla. Ja vähän tämmöstä herkkua siitä se Ne ei arvosta sitä, että päähän. Siinä on Ukko-alpakka. Ja ihan kaikkia sieltä. Tämmöiset valkopäiset on aika yleisiä. Sitten, ja sit jos on tommonen harmaa niin kuin Vappu, niin siellä on tommosia läiskiä, niin ne on ihan siis ok. Näähän on ihan villantuottajaeläimiä, sen takia mekin kasvatetaan, että saa sitten villaa ja siitä kehrätä lankaa. Ja kaksivärisiäkin on, mutta ne tosi helppoja eläimiä lähestyä ja olla. Onko minkä ikäisiä? Vappu on 1,5 ja Ukko on 12. Vappu on vielä ihan nuori poika. Annan johtaja, joo, Ukko. 30. Joo, ne on kahdesvalmaiset poikia, siinä on 16 ja sen johtaja, tää on tyttöinen 14. Se näyttää, kun se on Onhan niistä. sommeltu siinä. Hyvä johtaja, hyvä kurja. Siihen on tullut reikä, se on paikattu. Sitten meillä on siellä aaseja, 3 aasia ja vähän kaneja.